Hei, arvaatte varmaankin, mikä tämän vlogin pääaiheena on. Kyllä, koronapandemia, joka on pitänyt meitä otteessaan jo yli vuoden. Nyt tilanne näyttää kuitenkin hieman paremmalta, sillä lähes 70% aikuisista on Raaseporissa saanut rokotteen ja tartuntariski näyttää pienenemään. Vielä on kuitenkin syytä olla varovainen. Tässä minun kanssani ovat johtava lääkäri Tuve Viide ja terveyspalvelupäällikkö Annika Rehn, jotka kertovat tilanteesta ja rokotuksista. Kesä on tullut ja koronatilanne Raaseporissa on rauhoittunut. Kesäkuussa ei ole todettu uusia koronatapauksia Raaseporissa. Pandemian alusta Raaseporissa on ollut 175 tapausta, joista osa on tarvinnut sairaalahoitoa ja osalla on ollut pitkittynyttä oireilua. Raaseporissa kukaan ei ole kuollut koronan takia, eikä meillä ole ollut yhtään epidemiaa asumispalveluyksikössä. Raaseporilaiset ovat olleet varovaisia ja luopuneet monesta asiasta. Ilman tätä tilanne olisi varmasti ollut huonompi. Kiitos teille kaikille tästä. On myös hienoa, että rokotemyönteisyys on Raaseporissa korkealla. Naapurimaiden, kuten Ruotsin, Viron ja Venäjän tartuntaluvut ovat korkealla tasolla verrattuna Suomeen. Mutta myös näissä ja muissa Euroopan maissa tilanne menee nyt parempaan suuntaan. Varianttivirukset tuovat uhkatilanteita. Voimme kuitenkin yhdessä jarruttaa ja pysäyttää uusia tartuntaketjuja noudattamalla hygieniarutiineja ja ottamalla rokotteen. Rokote suojaa yksilöä vaikealta infektiolta, mutta paras suoja sinulle ja minulle tulee siitä, että me kaikki, jotka pystymme, otamme rokotteen niin, että virus ei enää liiku yhteiskunnassa. Virus siirtyy ihmisestä toiseen. Jos emme tapaa muita ihmisiä, virus kuolee. Mutta tarvitsemme toisiamme. Hyvinvointi, kasvu, kulttuuri elävät ihmisten kohtaamisissa. Tarvitsemme myöskin kansainvälisiä kontakteja. Meidän kuuluu pohtia, mitkä kontaktit ovat meille kaikkein tärkeimmät. Ja olla ottamatta turhia riskejä. Ottamalla rokotteen suojaat sekä itseäsi että myös yhteiskunnan muita jäseniä. Toivon kaikille ihana kesä ja toivon, että jatkossakin tilanne menee parempaan suuntaan. Hei kaikille! Koronarokotukset ovat edenneet hyvin ensimmäisen puolen vuoden aikana Raaseporissa. Alkuvuodesta rokotukset etenivät hitaasti, mutta kun rokotesaatavuus parani, päästiin kunnolla vauhtiin. Suuri osa raaseporilaisista ovat nyt saaneet ensimmäisen annoksen rokotetta ja monet ovat jo ehtineet saada sen toisen annoksen. On tärkeää, että myös tehosteannos otetaan, vaikka ajankohta ehkä sijoittuu loma-aikaan ja että tämä voi vaatia lomasuunnitelmien muuttamista. Onneksi kaikki ovat saaneet tietää tehosteannoksen ajankohdan hyvissä ajoissa, joten tämä varmasti helpottaa myös suunnitelmien tekemistä. Myös minä haluan kiittää henkilökuntaa, jotka ovat osallistuneet rokotuksiin ja muihin koronaan liittyviin tehtäviin. Olette tehneet mahtavaa työtä. Mutta ei pidä unohtaa myöskään muita, jotka ovat tehneet suuren työn muun toiminnan ylläpitämisessä tänä aikana, jotta kaikkea toimintaa ollaan pystytty ylläpitämään parhaimmalla tavalla. Näillä sanoilla toivotan kaikille mukavaa kesää. Koronatilanteen lisäksi taloudellinen tilanne näyttää nyt valoisammalta. Tilivuoden 2020 tulos oli erinomainen. Saimme lähes 10 miljoonan euron positiivisen tuloksen, joten lähestymme ylijäämää. Taloutta leimaavat kuitenkin tänä vuonna verotulojen epävarmuus, hieman kohonnut työttömyysaste, koronan lisäkustannukset ja erikoissairaanhoidon hoitovelka. Nykytilanteen valossa olen kuitenkin toiveikas, että saamme suhteellisen hyvän vuoden. Myönteistä on myös tulomuuton lisääntyminen ja matkailijoiden määrän merkittävä kasvu kauniissa kaupungissamme. Kesä on täällä ja lomakausi alkaa. Toivottavasti kaupungin henkilökunta voi pitää lomaa ja hengähtää pitkän kevään jälkeen. Rokotukset työllistävät joitakin lomakautena
joten he ja kaikki muut vapaaehtoistyöntekijät ansaitsevat suuren kiitoksen. Olette tehneet meidän kaikkien arjesta paljon siedettävämmän. Ja lopuksi haluan toivottaa teille todella lämmintä, mukavaa ja rentouttavaa kesää.